Tervetuloa uuden videon pariin. Kattokaa missä mä oon vihdoinkin 1,5 kuukauden tauon jälkeen. Täällä sitä ollaan metsässä, tai melkein. Nyt mä oon vielä täällä hiekkatiellä, mutta kohta käännytään tonne metsään. Ai että tätä on odotettu. Nyt jalka alkaa olla siinä kunnossa, että mä uskallan lähteä kokeilemaan sillä, että miten se toimii tuolla metsässä. Joten lähdemme metsän puolelle. Tervetuloa mukaan. No niin, nyt päästään tänne metsään. Mä oon nyt tätä polvea kotona jumpannut ja käynyt kuntosalilla ja varovasti kävelemässä tasaisella tuo kylillä. Ja nyt se on vähän aikaa ollut sen tuntunut, että jos pikkuhiljaa uskaltaisi tänne metsään lähteä kokeilemaan, että miltä täällä tuntuu. Mulla on tässä nyt vielä muutama päivä sairaslomaa. Sitten mä ajattelin, että kun se loppuu, niin kyllä mä menen töihin sitten ainakin nyt kokeilemaan, että kuinka hyvin tää jalka kestää. On ollut vähän puhetta, että mä voisin jotain pikkusen kevyempää hommaa tehdä. Oli tarkoitus lähteä heti siitä meidän kotiovelta metsän puolelle. Vähän matkaa pääsin, mutta sitä kun tulee tämmöistä saniaisryteikköä, mikä oli semmoista mun pitusta. Ihan en viittinyt lähteä siitä lävitte. Tulin sitten tätä toista kautta tänne lähimetsään. Kyllä täälläkin aika hyvin vihertää niin sanotusti. Mutta kyllä tässä nyt pääsee tätä polkua pitkin eteenpäin. Tarkoitus oli kiivetä sinne kallion päälle, ottaa dronella vähän maisemakuvaa, mutta pääsen mä tätäkin kautta sinne. Joo, täällä näkyy jo mustikoitakin. Noniin, nyt on semmonen 1,5 kilometriä kävelty ja ihan hyvältä tuo jalka tuntuu. Ollaan muuten täällä yhdellä mun lempipaikalla. Ai. Enpä tässä puurungolla istunut sen jälkeen, kun kuvasin sitä 50-vuotisvideoa joskus toukokuun alkupuolella. Jos muuten sinä juuri siellä, et ollut vielä katsonut sitä 50-vuotisvideoa, niin meppä katsomaan. No ei vaan. Jos haluat, niin sieltä löytyy 50 mulle tärkeitä paikkaa. Käy ihmeessä katsomassa. Tää on yksi niistä, sen verran voin paljastaa. Nyt on tämmönen tuuleton hieno kesäilta, niin käydään vähän ottaa maisemakuvaa dronella tuolta ylhäältä. No niin, hienot oli maisemat tuolla. Nyt sitten lähdetään takaspäin. Mä en uskalla tuosta alhaalta mennä, koska siellä on nyt sitä aikamoista ryteikköä, niin tarvii mennä tää sama reitti takaisin. Tästä lähti sitä alaspäin tää reitti ja niin kuin näkyy, niin ei ole kauhean houkutteleva. Mennään tänne metsään. Tuli täällä metsässä kulkeessa mieleen, että olen mä ton dronen esitellyt ja kameraakin vähäsen, mutta mä voisin tehdä joskus semmoisen video, että minkälainen setti mulla lähtee mukaan, kun mä tuun tänne jonnekin metsäpolulle. Näyttää sen kokonaisuudessa ja vähän tarkemmin kertoo, niin kommentoi ihmeessä tuonne kommenttikenttään, jos tämmönen video kiinnostaa. Kyllä mä muuten vähän pääsen oikaiseen. Tuolta mä tulin silloin tonne päin ja nyt mä pääsen tästä vähäsen, niin tää ehkä pikkusen oikaisee. Kyllä tääkin aikamoiselta pöheiköltä näyttää, mutta eiköhän tästä päästä. On tää nyt matalempaa kuin siinä meidän vieressä.
Joo, hyvin tästä pääsi kulkea. No niin, nyt tultiin metsästä pois taas tänne hiekkatielle. Kyllä tuo polvi nyt ihan hyvältä vaikuttaa, että pikkuhiljaa alkaa taas toi luotto palautua siihen, että ehkä siitä vielä jotain tulee. Sitä sen näkee huomenna, että onko se kauhean kipeä. Palataan sitten, kun on käyty töissä. No niin, nyt oli se ensimmäinen työpäivä pitkän tauon jälkeen takana ja ihan hyvin meni. Polvi kesti hyvin. Tosin mä teen vähän kevyempää hommaa ja nyt on tarkoitus tehdäkin, että vähän aravointia ja pensassaksilla leikkuuta, että ei sen kummempaa ainakin nyt tähän alkuun. Mutta ihan hyvältä vaikuttaa nyt. Tästä voisi pikkuhiljaa taas lähteä noiden metsävideoiden pariin. Ei mitään kovin pitkiä reissuja vielä, mutta vähän käydään jotain luontopolkuja kokeilemassa. Kiitos kun katsoit videon ja palataan taas seuraavalla videolla.